Ja mun äiti oli siitä mahtava, että sitä vasta ei voinut kapinoida. Sen takia mä en tietotekniikan diplomi-insinööri. Koska se osasi semmoista äitijudoa, että se käytti aina kaiken kapina-energiaa, mitä mä annoin mua itseni vastaan. Mä annan esimerkin. Mä olin nuorena ihan täysin hermot mutsiin. Me menemme huoneeseen ja etin niinku rankinta metallimusiikkia. Tietysti kun on death metalli, niin kun se, tiedätkö, se on saatanan paljon musiikissa. Saatana tulee. Lucifer on siisti. Laitin levysuoman kautta volumet ihan täysille. Ja on se, että siinä äiti sulle kapinaa. Niin äitini vaan kävelee huoneensa silleen, tämähän kivaa rytmimusiikkia. Laitatko kovemmalle, että isäsikin kuulee? Ja mun äitini koko mun lapsuuden ajan sanon näin, että Tomi, älä ikinä polta tupakkaa, se on tyylitöntä. Ja mä täytin 18, niin eka asia, mitä mä teen, mä menen ostamaan punaisen Marlboro-askin. Juoksen äiti huoneeseen, heitän röökin huuleen, sytytän sisällä tupakan ja on aika ylpeitä poikaa. Se, no niin, äiti. Tässä seisoo nyt itsenäinen mies. Fuck you. Sinä ja säännöt. Äitini katsoo mun vähän aikaa silmiin, kävelee pöytälaatikolle, kaivaa sieltä tämän kokoisen kuupalaisen sikarin. Sytyttää se on silleen. Nössöi.